Tervetuloa Padeluolaan. Mä tässä olisi hyvä aihe vähän vlogille, että tänään alkaa Padel Tarvike Openin ensimmäinen turnaus pitkästä aikaa. Tosi kiva päästä pelaamaan jotain muuta kuin tommosia omia pelejä täällä. Vaikka fyysinen kondisio oli vähän parempi mitä nyt viime viikkoina. Nyt alkoi tällä viikolla semmoiset RTMS-hoidot ja vähän ehkä kasvoireet parempi, mutta aika heikko se vieläkin on, että tässä nyt koko naama on tässä ihan niin kuin tulessa tai polttelee pistelee siihen vahva lääkitys, että lähdetään tekemään omaa parasta sinne kentälle, nyt ei kannata laittaa juurikaan mitään tulospaineita liikaa. Lähtee nauttimaan, mulla että siitä tulee kaikkein paras. Selittelen nyt sikseen kuitenkin. Ihan sika ihana päästä pelaamaan vähän turnauspelejä. Tässä välissä, jos ei joku vielä tiedäkään, niin mä laitan verkkokaupan pystyyn, mistä sit voi ostaa tämmöisiä Pulparellin tuotteita meikän logolla ja tukee sitten mun matkaa tässä urheilijapolulla. Laittakaahan tilaukseen ja mä laitan täältä niitä sitten postiin tai voi toimittaa. Hieno viikonloppu varmasti tulossa. Ajattelin pikku jumpan käydä tosiaan ottaa ennen lähtöä. Tulee paljon istumista autossa tänään kuitenkin. Ja olisi sitten skarppina illan peli. Niin skarppina kuin pystyy. Jaha. Siis vähän jumpata vielä. Näillä eväillä sitten kohti turnausta. Mä ettei pitää mun lämmitellä näin aina tiiviisti, tämmönen tunnin lämmittely. Ei tarvitse tuntia, kunhan teet samat asiat vähän nopeammin, niin puoli tuntia riittää. Missä vaiheessa touhu menee siihen, että sä tulet mun kans tonne turnauksiin? No, sit kun sä alat sit voittaa niitä turnauksia ja antaa puolet mulle niistä voittorahoista. Niin, sit kun sä opit itse pelaamaan. Sit kun niin, sä opit itse pelaamaan, niin sä tulet katoa pelaamaan. Puolen vuoden päästä. Aivan. Syömään ja kohti Hyvinkäätä. No niin, Hyvinkää. Kollega. Moro Joni. Mitä äijä? Ei tässä pelkkää hyvä. Äijä on palautumassa täällä viileessä. Toni on päässyt siihen pisteeseen elämässä, että sillä on 19 astetta täällä olohuoneessa. Täällä kelpaa kylli. Voisi kyllä pienet päiväunet ottaa ennen kuin mennään peleillä. Hyvinkään Masterchefi painaa hommia. Meikä otti päiväunet ja kanasalaatti kuulemma valmistuu siellä. Mähän tuon Tonin kanssa asunut Raumalla. Mitäs me asuttiin kimpas? 2,5 vuotta varmaan. 2,5-3 vuotta. Monta kertaa sä teit ruokaa silloin? Aina nakit ja muusi. Eineksistä poika kertoi siellä. Toni onnistui tekemään semmoisen välipalan, että ei myrkyttänyt mua ja nyt ollaan sitten matkalla kentille. Ja ekas pelis nyt tulee tuntematon kaksikko vastaan, mutta lähdetään painamaan sitten perussuoritusta. Toni saa painaa rystyvolleita niin paljon kenttää, että vastustaja hirvittyy niistä ja hoitaa sillä sitten matsin kotiin. Oletko sä ulkopelaaja vai sisäpelaaja? Ehdottomasti ulkotuuppari. Ulkotuuppari? En mä ois ikinä uskonut, että sanoit ulkotuuppari. Kyllä se näin. Mutta eikö sullakin aika paljon enemmän tunteja sisällä kuin ulkoa? Vai onko? En tiedä. Entä se pitäis kämmen peruslänti? No. Miten sä koet valmentajana nyt, kun sä aloitat kans ton padel valmentamisen, niin toi kämmen peruslänti on sulla tosi haastavaa, niin mitä kun se on ensimmäisiä asioita, mitä se niin kuin opetetaan yleensä, niin miten sä koet, että sä pystyt sitä opettamaan? Kusessahan tässä nyt ollaan. Mitä jos sä jäät kiinni? Mitäs Toni, jos olisit tässä koulussa liikunnan opettajana, niin mitä sä vetäisit? Voisi hyvin pitkälti olla padelin täyteinen lukuvuosi tiedossa nyt. No, kyllähän se on näin, että padelissa toteutuu OPSin kaikki tavoitteet, ettei se sillä tavalla voi periaatteessa vetää. Polttopalloa voi pelata hienosti tuossa kentällä ja tanssiakin voi. Thank you.
ja tervetuloa Padelluolaan! Jaha, day 2. Se on 3 peliä varmaan tulossa tänään. 3 peliä tulossa varmaan tänään. Onks äijä ready? Mä oon ready. Tiukkaa suorittamista nää. Wuppi antoi jäätävän hyvät lukemat, se ei tiedäkään, kun se vertaa aina kuukauden taaksepäin. Se luulee, että ollaan hyvillä palautumisen liikenteessä, vaikka ei olla. Ja me nyt tänään klaarataan ihan ehdottomasti. Day 2. Vähän näyttäisi tuulevaa enemmän, mutta on kyllä mielettömän hienot nämä puitteet. Ottelun voittajat. Hikinen kamppailu. Kuumalla. Mikäs on toive? Kuka olisi seuraava vastustaja? Jos pilvi siellä kentällä pääsisi pelaamaan. Sitä ei oo. Niitä on 6 ja yksikään ei oo pilvinen. No niin, sit suihkuun ja seuraava kohta. Se on melkein näin tehtävä. Dinero. Pala sulla massi. 5 miljardia. Mitäs Mikko veikkaat seuraavan pelin lopputuloksi? Seuraavan pelin? Niin. Pitää ottaa sen verran jännitystä. Mä lyön jonkun. 6-4-7-5. Laitinen Forsman voitto. Joo. Tänään on kyllä sit toi B-roudun rystylinja on kiinni, et sinne ei tuo jutua. No mä täytyy Janinkaan läpi. Viimeks se toimi? Niin. Jo tultiin kävelylle tässä aamutuimaan. Tehdään tämmönen pieni, tos vähän hereillä sitten kun pääsee pelaamaan. Tässä on aamukahvit ja tästä aamupalalle sitten suoraan. Niin. Meillä tuli eilen vielä 3 pelin jälkeen. Mentiin vähän testailemaan vielä mailoja, kun siinä viimeisessä pelissä niin Tonilla meni maila rikki. Ja, siis kyllähän niitä aina silloin tällä menee rikki, ei siinä. Ei sillä aina mahda mitään, jos se johonkin kolahtaa, mutta miten se sun maila meni rikki? Sitä mä ihmettelen. Niin. Olin niin tyytyväinen niihin omiin kypsiin pelisuorituksiin siinä ja päätin sitten siinä katkolla niin lyödä sillä mailalla itseäni pari kertaa päähän. Niin palkes sitten keskeltä. Mutta tänään tulee arutuu Sanio kun tierre. Siellä on nyt sitten Tonilla se Sanion tikku, niin nyt lähtee sitten iskut sieltä linjasta kahta kauheemmin. Pitäis olla mitään vaivaa niitten kanssa. Ouvi, se on ainakin pumpissa sitä touhuun varten. Niin. Mikä ikäisen sä oot alkanut käyttää steroideja?
Mikä takia sä oot noin iso? Hyvä jätkät. Hyvä jätkät. Joo, tuulee enemmän kuin eilen. Joo, että samalla tavalla iskuja noista läheltä. Ne, tuota, pallo heiluu tuossa. Tullut kolme virhettä varmaan. Eilen ei tullut niistä, ne tuli kaikki. Nyt pyörii tuuli aika pahasti. Jos ne on sun bravuurin lyöntejä, ne pitää koittaa käyttää. Ihan oikein. No niin, tästä on palautuskenttää ja hoidettu. Paljon se on? 6-7 minuuttia. Paljon tota lukemat? Ehkä. 7 minuuttia. Joni ja Toni, onneksi olkoon. Siinä oli paikka. Hyylittää kyllä. Mitkä fiilikset? Hyvä voitto, kova peli. Kova peli, siis ehkä siinä pari kriittistä tilannetta kääntyi meille. Joo. Mut toi... Siinä on helppo pelaa, kun Joni pelaa tolla tasolla, niin ei tarvitse tehdä tarvittavaa ja säilyy hengissä siinä vieressä. Toni otti rystyvolleen ja kämmenvolleen, mikä vielä on tökkinyt, niin sehän tuli ihan mintissä. Tota. Se oli tosi hyvä ja rohkea siinä. Toni paransi eilisesti kyllä tosi paljon. Se on hyvää vääntöä kyllä. Joo, ja mun mielestä, vaikka nyt tuli muutama virhe tuohon siitä lasipahada matala, mikä sun bravuuri? Mm. Mun mielestä jotenkin mä sytyin tuolle viimeiselle tilanteelle, missä se tuli tuota, laitoit sen siitä nappiin. Miten Joni, oma peli? No siis yllättävän hyvältä tuntuu kroppaa, että nyt on aika tiukat päivät ollut alla, mutta siis ihan sikahauska pelaaja. Nyt oli aika vaikeeta pelaa, kun tuuli noin paljon. Noihin lobeihin lyöminen oli aika kyssäri aina välillä. Että... Joo, mutta se vaikutti myös, että... Te nostitte mun mielestä molemmat aika hyvin ja ehkä Kimille ja Hannulle vaikutti vähän niin kuin toi tuuli myöskin, että ei ylhäältä tullut niin hyvää lyöntiä välttämättä. Hyvin, hyvin nostitte. Joo, mutta tosi siisti. Päästään haastamaan finaalissa Vuorinen ja David. Ja David B-ruudussa, tuttu matchup siellä. Ja... Miten se Vuorisen kanssa meni sitten painia? Sanotaanko näin, että meidän taktiikka voisi olla se, että tehdään siitä Joni vastaan David. Katsotaan. Ei saakin. Miten Joni, se olisi finaali eessä? Mitkä fiilikset? On kyllä hieno tilaisuus päästä pelaamaan finaaliin ja varsinkin nyt. Mulla on mun mielestä parannettu hyvin noihin peleihin. Mitä nyt 4 peliä, niin sitten ollaan saatu kyllä tasoa nostettua siinä. Kiva lähteä pelaamaan kyllä. Ei näyttäisi hirveästi tuu. Tuossa aamun pelissä vähän mun mielestä tuuli enemmän kuin nyt näyttää siltä. Milläs TC:llä mennään? Mitkä ne on? Pelataan elämän paras peli, niin eiköhän se riitä. Sitä me lähdetään tavoittelemaan. Molemmat pelaa elämänsä peli. Hieno. Vamos. Ei toi, ei lähde. Aina omalla puolella toi.
isot aplodit, vaikka tosi hyvä. Jäänkään siihen vielä seisomaan. Ja jäätävän näköinen finaali siellä Turulla ja paneelille ja Toni Törtis. Yritti nousta, ei ihan riittänyt, mutta hopeen mitali, 1500 euroa. Tervetuloa. Ja nyt joku jos sanoi, että vedettiin kotiin päin, kun meidän coachi on tässä voittajana, niin ei ollut vedetty kotiin päin, sanotaan näin. Eli Janne Vuorinen, David Losano, onneksi olkoon.